Huomenta. Tuo on todella outoa. Mä en tiedä, mä en enää osaa puhua tähän kameraan. Mutta I'm back! Koska mulla on tulossa vaikka mitä kivoja juttuja, mistä mä haluan vlogaa. Esim. Nytten on keskiviikko. Me ollaan lähdössä mun kaverin Olivian kanssa Tampereelle, koska me mennään mun veljen luo. Mutta Tampereelle sen takia, koska Nokia-areenalla on se Rockstar-keikka. Ja Olivia voitti sinne liput. Ja se pyysi mua sinne mukaan. Ja me mennään sinne. Mutta mulla on siis töitä tällä hetkellä. Mulla on siis työharjoittelu. Mä nyt otin töistä vapaata tän keskiviikko, torstai, perjantain. Niin me ollaan keskiviikosta nyt perjantaihin Tampereella. Tai luultavasti perjantaihin. Me mennään siirtoautolla. Me saatiin siirtoauto. Niin ei oo siis ihan varma, että milloin me tullaan sitten pois ja millä. No siis perjantaina tullaan pois, se on aika varma, koska siis mulla on viikonloppuksi suunnitelmia. Mutta millä tullaan, niin ei mitään hajua. Joko siirtoautolla, junalla, bussilla, autolla, kippukyydillä, en mä tiedä. Jollain. Aina pääsee pois. Mutta joo. Siis mä ootan ihan sikana. Me ollaan hirveästi arvoteltu, että kuka ihme se on se, kun sinne Rockstar tulee yllätysesiintyjä. Tai se julkistetaan tänään siellä. Niin kuka se on? Pitäisikö laittaa vähän luomiväriä? Mä laitan tätä bronzeria. No niin, eli täällä sitä nyt on. Here we are and our car is back. And Aleksi. So this is our car. It's beautiful. Mutta ensimmäinen stoppi heti 2 minsaa ajon jälkeen. Okei, ost-est molemmille. Batterit. Rockstarit molemmille. Mulla on tällaiset patukat ja oli vielä tollaset. Ruokatauko, Hesburger, Jamsk. Missä me ollaan? Hirvaskankaalla? Joo. Yeah, Hirvaskankaan ABC. Me siis käytiin syömässä Apsilla ja nyt me tultiin tähän ulos istuu, koska tässä paistaa vielä aurinko, niin hetki vielä lepäillään ja juua vähän vielä ja jäi. Ja sitten lähdetään jatkaa matkaa. Mut joo, täällä on niin lämmin, siis oikeesti paistaa aurinko. Niin lämmin. Siis niin upea. Yksi näistä kilpailijoista, kuten mahdollisesti jo tiedät, on Suomi-popin ikioma Tinni Wikström, joka on lähtenyt siis ystävänsä Antti Savinaisen kanssa skabailemaan. Pissatauko. Ja nyt we are in the summer back. Summer! Back in business. Tässä on meidän auto. Helrenkaat. Ideaparkki. Täällä on joku auto eteen. Mä en tiedä missä. Mennään! On niin iso paikka! Tultiin siis käymään nyt ruokakaupassa täällä Lempäälän Ideaparkissa, koska meidän pitää palauttaa meidän auto tänne myös. Mut Olivia lähti ajaa jotain parkkipaikkaa. Niin. Mä en tiedä missä hän on. Me ei tiedä siis mihin me pitää mennä, mistä me päästään sisälle. Sos. Mutta se on just sille jossain täädissä. Niin kun me metsästään nyt Prismaa, mutta tuolla on joku autoareena. Me ollaan varmaan ihan väärässä paikassa. Tai sitten jos täällä on joku taulu, niin katsotaan siitä. Käytiin ruokakaupassa. Koska mä en tajua. Yeah. Niin, ruokakauppa check. Oikeesti turistit on lähtenyt liikkeelle. Me siis palautettiin nyt avaimet ja
Nyt me kävellään bussipysäkille 8 minuuttia. Täällä on niin kuuma. Me ollaan siis Tampereella. Siis meillä oli niin hektinen pari tuntia tässä meillä siis Lempälästä niin bussilla keskustaan. Mulla mennään matkalaukku revetä. Se oli niinku auki vähän sikana sitten bussilla tänne mun veljelle sitten me mentiin niinku Viismiin. Siis mä oon keretty olla mun veljellä varmaan joku... Niin, me juostin mun veljelle, me kerettiin olla mun veljellä varmaan 2 min. Ihan täysin juostin tähän pysäkille ja nyt mä ollaan ajoissa. Mutta siis ei keretty niinku viemään matkalaukut ja vaihtaa. Mä laitoin vaan eri farkut ja ottaa pienen laukun ja ei kerennyt oikeastaan vähän mitään meikillekään tehdä vähän niinku pyytiblenderillä tällä ja laitoin vaan vähän Soldersen Eeroon, niin nyt sit mennään keikalle. Ja otin banaani mukaan, koska hirveen nälkä. We are in keskusta. Ihanaa. Keikka oli sick. Tultiin Mäkkäriin syömään. Hei, ja lataa akku. Joo. Se oli voittanut me nyt tultiin mun veljelle backiin. Okei, musta tuli joku stadislangi. Mut siis joo, oli niin ihana ilta. Siis me tavattiin paljon uusia ihmisiä. Siis todella paljon. Tuolla keskustassa me tultiin nyt vähän yli 1 tänne ja kello on nyt vähän yli 2 ja nyt me aletaan varmaan kohta nukkumaan. Ja tamperelaiset on mukavia. Tamperelaiset oikeesti so lovely. Me saatiin paljon uusia ystäviä. Me tultiin futista ja täällä on ihan tyhjä kenttä. Äsken oli jotain päiväkotilaisia, mutta kello on siis 11. We're here. Yeah. Nyt me mennään uimaan. Tein futista nyt uimaan. Tänne rannalle. Oi että. Siis täällä on niin lämmin oikeesti, mä en kestä. Ihana ilma. Nytten niin tultiin siis uimasta, käytiin suihkussa, laittauduttiin. Mulla on tämmönen toppi ja sitten hame, minkä mä ostin hyvästi Ginasta. Ja sitten mulla on vaan hiukset auki. Ja tämmöiset korut. Niin lähdetään keskustaan. We are in Ratina. Oikeesti mikä ilma. Mä ollaan siis kävelemässä tallipihalle. Täällä on marsuja. Lumipippuri ja mymmeli. Hei! Hei sweeties! Here we are.
hienoa. Tässä näin hirveästi. Mutta me ostettiin tikkarit. Olivialla on, mikä sulla on? Kerma. Ja mulla on mustikka. Ja sitten me ostettiin molemmat vadelman, sit mä ostin vielä omena ja Olivia osti salty licorice. Maistellaan. Kiva ASMR. Tultiin istumaan. Käytiin tervehtimään uusia kavereita. Sitten haettiin Mäkkäristä ja nyt tultiin istua vähän koskelle. Tai vähän. Ost esti juotavaa triplajuusta ja ranskalaisia McFish-tippi. Mitä sulla on? Räppi ja ranskikset ja McFish-tippi. Ja Sprite. Ja I have Coca-Cola. Me ollaan menossa pelaa korista ja täällä on niin kaunista. Oikeesti me ollaan siis Santalahdessa, mennään tonne pelaa. Ai että. Mä ostin teitä varten. Olivia Lelli.